No joo, nimenomaan se, että joo sellaista, että me huomattu, että joka kerta kun mennään jonnekin, että joo sellaista, että joo tapahtuu, että paikassa on noita meidän kulkuja ja tapahtumaa jotain jänniä juttuja. Esimerkiksi joo, Klaukalla käyty, kun Kervassa käyty. Ykkörios Kokodiili 644 aina jännästi ollut monta kertaa joo, ja sitten se ja tuo koko ajan ketjumerkkien kanssa, ja nyt oli aika kiva tää joo. 23. tammikuun 3000 ja ajateltiin jo tällaisessa videossa, että olisipa meillä jo joka ketjusta merkkiä 3000. Sitten se meidän kiva Charlie, jokin on 444 tatuointi, se vetää kassu söpöstyssä siinä istunut ja mä ajattelin, joo Leo kanssa sitten tolle istu söpösti mun kanssa sitten me Tenerifalla istutaan tälle söpösti ja Leo. Sitten me muistaa, että joo, joskus Leo on tullut niin kuin Leo 12, että sellaista hommaa. Sitten se on hauska sitten me naurata sille sitten se hyvin, että sellaista hommaa ei ollut joskus. Sellaista vai joo, joo. Mut joo, sitten vielä tää, 6 kirjettä vielä tulossa. Joo, mä en tiedä mitä muuta, kun meillä on jo valmiiksi. Mut joo, se on aika jännä, että vielä Tampere on jäänyt, joka on vetänyt kanssa sille jänteen. Se oli 75 bussi, onnibussi. Sitten oli Tampereen kanssa, vaikka mitä. Pyörät 26 ollut Tampereella ja Tampere on kunnon ketju vetänyt kanssa silleen. Tampere on joku meidän kans määränpää, joku semmoinen juttu. Koska Turkuun kanssa oli kans, mutta ei niin paljon kuin Tampereessa esimerkiksi joo, sellaista hommaa. Ja nyt joo, meillä on kuitenkin parempi suunti, vaikka on 1000, 3000, 5000 tai mikä vaan tuhansia, sitten ihmeidenkaan aina lennetään eteenpäin, että sellaista hommaa, että me kuitenkin mennään eteenpäin vaikka mitään, ja välillä on vaikeampaa, välillä helpompaa, välillä huippufiilikset ketjuista, ja välillä tullut suru, ja nyt huippu eilen ollut, no ei nyt, eilen oli surullista kuitenkin se, vaikka saatu se merkki, mutta ei se ollut niin kiva, että edes mä olisin sen ihan iloinen onnellinen siitä, sille vaan, tolle vaan. Ja sit sitä ei ole vielä tullut muutamia jännejä, mutta joo, sellaista homma koko ajan mennään eteenpäin kuitenkin. Ja sitten Leon Teneriffa just istutaan kuin Charlie ja sitten me ajatellaan siitä, että onpa meillä hassua elämää, jännä, hyvää elämää.